mitä te olette tehnyt tänään? Me menty tuossa liukumäessä, käyty mutapainissa. No, voitin ainakin 2 kertaa. Mä tykkäsin tuosta vesiliukumäestä. Vesiliukumäestä mäkin tykkäsin. Niin siinä kiivettiin toi seinäkiipeily ylös ja sitten mentiin noita palikoita pitkin seuraavalle kohdalle, ja siitä tukkia pitkästä laskettiin. 2 metriä. Vähän reilu. Oltiinko korkeammalla? 3-4 metriä. Mä kiljuin. Mäkin. Vaikka me ollaan seikkailijakäisiä, jos me voitaisiin päästä tuon näitä vesipalloja, jos me voitaisiin päästä niihin, niin se olisi kiva. No, me saatiin mennä tuollaiseen palloon sisään. Kyllä mun pää kolahti otsun ottaakin. Eiku siis pallo.